Tervehdys kaikille. Teitä näyttääkin olevan siellä aika mukava joukko reissuviihteen kevätristeilyllä kokoontuneet hyvän viihteen ja hyvän seuran pariin. Se on todella mukava. Minä olen Olli Rusi, SF Karavan ry puheenjohtaja, ja halusin lähettää teille näin videon kautta tervehdyksen ja hyvän matkan toivotukset risteilylle. Minähän olisin tietenkin halunnut olla siellä mukana teidän kanssanne, mutta sattumalta minulla osui ikävä kyllä päällekkäin kansainvälisen leirintämatkailujärjestön FICC:n hallituksen kokous Saksassa Münchenissä, josta minä en oikein pystynyt olemaan pois tällä erää, mutta hengessä minä olen risteilyllä mukana. Pitääpä sanoa niin, että tähän risteilyhenkeen ja tuohon matkaan liittyen niin ajattelin, että minä nyt lohduttaudun itselleni sillä tavalla, että Saksassa on erittäin hyvä olutta. Tässä osallistun teidän kanssanne yhteen tähän viettoon ja valmistaudun siihen matkalle ja hauskanpitoon mukaan. Että jos en pysty olemaan siellä paikalla, niin olen ainakin hengessäni siinä mukana, että nostetaanpas malja nyt yhdessä reissuviihteen järjestämälle risteilylle ja mukavalle ystävien yhdessäololle. Kippis! Mutta haluaisin tämän videon myötä toivottaa teille oikein hyvää, mukavaa risteilyä ja nähdään sitten ensi kerralla paremmin samoissa merkeissä. Hyvää matkaa!